Valmatix 4.0 on älykäs ohjausjärjestelmä. Siinä yhdistyvät kehittämämme simulaattoriteknologia ja eri kuivaustapojen menetelmät. Vuosikymmenen kokemus kuivauksesta on nyt jalostunut Valmatixiin ja olemme tästä hyvin ylpeitä. Simulaattoreiden integroiminen Valmatixiin on vaatinut paljon työtä ja nyt pystymme tarjoamaan asiakkaillemme kuivaussimulaattorit kaikkiin kuivatyyppeihimme. Tämä mullistaa kuivahoitajan työn, oli kyseessä kokenut tai vasta-alkaja, koska se mahdollistaa uusien kuivauskaavien luonnin uusille tuotteille luotettavasti. Liittäminen sahan liiketoimintajärjestelmiin esimerkiksi tuorelajittelusta valmiiseen tuotteeseen tekee Valmatixista joustavan ja se tuo lisäarvoa käyttäjälleen. Tästä olemme erittäin ylpeitä. Simulaattorin integroiminen Valmatixiin on vaatinut paljon työtä ja vihdoinkin olemme julkistaneet Valmatix 4.0.